Ja tulosta ulos. Ja heti ekalla osuuko? Ei. Valistun 16. 10 euroa koneessa ja kahotaan miten käy. Onpas paska tuo keskinappula. Tätä onks on vittu koiraa tätä saatana takki. Siitä poro! Yes. Nylläks. Oi poro! Poro! Kyllä! No, nyt harmittaa, että se on vaan noin 6 minuuttia videoaikaa jäljellä. Oo, tuo ois voinut kyllä osu. Siellä olisi tarjolla. Sano, kun sulla loppumaan, niin mä voin laittaa. Joo, mutta se pitää tehdä yhdellä videolla, ei sitä voi useammalla. Nyt lintu tohon kakkosriiliin, niin olisi aika mukava. Tää on vaikka ykkösenkin, mutta kakkonen olisi luultavasti paremmin. Toki vittu olisi kiva. No joo, eipä nyt kauhean kummoselta kyllä näytä. Poro ei tule, joo. Et yhtäkään voittoa vielä. Ensimmäinen. Aika kylmä. Sitä lintua kakkoseen. Poro ei meni ohi. No ei hitto nyt. Kyllä 20 mopopeleillä olisi jotain tuleva. No niin, mutta siis enemmän. Ai voi. Ei. Eikö yhtään birdia? Aika paska. Aika hemmeti paska 20. No ei mitään, jatkamme pelaamista. Jos yritet yhtään kertaa tuu lintua, niin... Jep. Kehnohkoa meininkiä. Anto ymmärtää, mutta ei ymmärtänyt antaa. Anni, kakkonen ja vittu ja viimeisen. Mitään väliä. Mulos. Alku vaan näytti hyvältä. Tää on näin tyhjää peliä. Näyttää siltä, että tämän pelin tulos ei ollut tulos, vaan ulos.